Moikka ja tervetuloa ensimmäisen Pihamökin neulepuihien pariin. Mun nimi on Outi ja mä asustelen täällä Etelä-Englannissa. Nyt ollaan asuttu jo 11 vuotta. Tultiin Saksan mutkan kautta Suomesta, Etelä-Suomesta tänne miehen töiden perässä. Neulonut olen aina. Mummo opetti joskus aikanaan sukanteon ja vahvistetun kantapään ja se oli semmoinen ylpeyden aihe alakoulussa, kun opeteltiin sukkaa tekemään ja sitten mä sain olla se, opettaja, saanko tehdä vahvistetun kantapään? Ja sieltä se sitten oikeastaan lähti se innostus, että paljon on neulonut puseroita silloin jo nuorena ja lahjaksi lapsille tehnyt muumiaiheisia puseroita ja mitähän kaikkea. Sitä tuli silloin väsätty paljon sukkia ainakin. Ja tykkäsin siitä kovasti ja tietysti siihen aikaan se oli se suuri käsityölehti, mikä äitille tuli, niin siitä sitten oli se valikoima niitä ohjeita ja lankaa sen, mitä sitten lähikaupasta sai, eli siitä 7 veljeksestä sitä varmaan melkein alku on kaikki väännetty ja tehty ja tyytyväisiä oltu siihen. Sitten tuossa varmaan kun oma lapsi syntyi, siitäkin on jo 25 vuotta, niin silloin se pikkasen hiipui tietysti se tekeminen ei ollut niin paljon aikaa. Mutta kyllä muistan, että hänelle 1-vuotiskuviin on tehty virkkaamalla ja neulomalla. Ihana mekko. Se on varmaan tuolla jossakin muistojen laatikossa, että ehkä jossain vaiheessa saan tongittua niitä ikivanhoja ihania neuleita varaston perukoilta sitten ja tuun näyttää niitä myös teille. Mutta sitten 3 vuotta sitten ehkä löysin vasta jonkun Ravelryn ja YouTube-kanavat ja kaikki siltä niin kuin pikkuhiljaa sitten aukesi taas semmoinen uusi maailma ja mitä kaikkia lankoja on. Aion erilaisia lammasrotuja ja niiltä tulee erilaista lankaa ja voi tehdä kaksinkertaisella langalla 2 erilaista lankaa ja kaikki se semmoinen ja uusia tekniikoita niin kuin ylhäältä alaspäin. Miten tämmöinen ylhäältä alaspäin pusero, että ennenhän ne tehtiin aina paloista ja niin kuin ei ollut ongelma se, että kirjoneuletta tehtiin tasona ja ei ollut muuta vaihtoehtoa. Mutta mielenkiintoinen matka on ollut nyt tässä viimeisen nyt 2-3 vuoden aikana, kun on oikeastaan hurahtanut tähän hommaan ihan kunnolla taas uudelleen ja on enempi aikaa, niin on ihana myöskin tehdä juttuja. Mutta tällä hetkellä asustelen täällä 2 koiran kanssa ja miehen kanssa ja päivittäin käyn täyspäiväisesti töissä, eli neulomisaikaa ehkä noin. No mulla on se hyvä, että mä olen vaan kyydissä autossa, että semmoisen 20 minuuttia aamulla ja 20 minuuttia iltapäivällä saan autossa sitä neulomisaikaa ja sitten se on ehkä se maksimissaan tunti illalla, että jos maltaa telkkarin ääreen istahtaa ja siinä sitten vähän neuloksia, että sitä myöten myös sitten tulee tietysti tuotoksia, että niitä ei nyt ihan joka viikko tulee putkahan uusia, että se on suurin piirtein se maksimi. Joskus viikonloppuna enempi, joskus on vielä vähempi viikonloppuna aikaa, kun pitää tehdä sitten kaikkia tyhmiä kotitöitä ja pihatöitä ynnä muuta semmoista. Mutta varmaan nyt tämä ensimmäinen jakso mennään aika tällä perinteisellä formaatilla. Ja sitten olen miettinyt vähän kaikkia pikkusia twistejä, mitä voitaisiin sitten vähän aihepiireittäin ja käsitellä sitten myöhemmin, jos innostusta tämän kanavan katsojista löytyy myöskin sitten siihen hommaan. Ihan ekana oikeastaan voisi laittaa, tämä on jo muutama vuosi sitten valmistunut Ropsin parislangasta tämmöinen Evening Out-mekko. Laitan tuosta kokonaista sitten kuvaa tuohon päälle myöskin. En viitti yrittääkään tässä nyt nostaa seisomaan ja näyttämään, mutta hyvin perinteinen raklan tehty ylhäältä alas ja posoteltu vaan menemään oikeita ja tämmöinen melkein polveen asti. Muistan, että värit on vissiin eri kuin mitä oli
oli siinä alkuperäisessä ohjeessa ja sitten on lisännyt tämmöisen pikkutaskun, että saa koiran kakkapussit tai kotiavaimet tai jotain sitten laitettua, että jos lähtee vielä iltakorttelikierrokselle koirien kanssa. Mutta on tykännyt ja on tullut käytettyä jonkun verran ja paksuhan tämä on, kun tämä on tästä parislangasta tehty, mikä on niin kuin aran vahvuista lankaa. No mutta joo, mulla ei ole enää tästä mitään nöttösiä, niistä on jo päästy eroon, että ei ole nyt keriä tästä näyttää. Mutta sitten ajattelin, että näytän tästä muutamia nyt näitä valmiita, riittää tietysti nyt muutaman jaksoon, mitkä ei ole valmistunut nyt, vaan mitkä on valmistunut jo sitten aina niin kuin vähän aikaa sitten. Niin tää on tänä keväänä valmistunut tämmönen Tallulah cardigan, mikä on Maybe It's a Label. Sen niminen nuori suunnittelija löytyy Ravelrystä ja hänellä on aika paljon tämmöistä niin kuin romanttista, pitsistä, aika ihania hänellä on kaikkia malleja. Tässäkin on tämmöiset oikein kunnon pussi, tai mitkä nämä on, pallohihat, onko nämä nyt sitten suomeksi nämä balloon sleevesit. Että tämäkin on ollut semmoinen uusi juttu, mitä olen nyt itse opetellut, että englanniksi asiaan, että pitää olla kaikki ohjeet suomeksi, että eihän sitä nyt englanniksi, vaikka sitä englantia käyttää, että en mä neulekieltä osaa englanniksi, mutta aika helpolla. Kylläpä sanon jokaiselle, joka sitä miettii, että kannattaa uskaltautua, että kun ne muutamat lyhenteet oppii ja muutamat sanat, jos nyt yhtään on englannin kieli hallussa, niin kyllä pärjää oikein loistavasti englanninkielisilläkin ohjeilla. Lankana on tähän käyttänyt, niin Briteissä on semmoinen firma kuin Woolly Knits, ja heiltä saa ostettua näitä ihania cone. Nyt täytyy kyllä myöntää, että jotkut on suomenkieliset hakosessa. En tiedä millä nimellä tätä suomeksi sanotaan, kun ostetaan tämmöisessä tötterössä, kartiossa lankaa. Tämä on nyt niin kuin merinolankaa ja tämä tulee 500 gramman ja on ihan tämmöistä niin kuin four ply lankaa eli fingerin vahvusta. Ja kun halusin tehdä vähän tommosen kesäisemmän, niin sitten ostin toisen tötterön heidän 100% puuvillaa. Ja näitä pikkasen nämä on eri sävyt keskenään, mutta näistä tuli oikeastaan aika ihana elävä pinta, kun käytin yhden säikeen fingerin kottonia ja yhden säikeen fingerin merinoa. Ja se sopii minusta tähän oikeasti aika ihanasti ja tuli mukavan näköistä pintana. Nyt aurinko tuolta vähän, ilta-aurinko meinaa paistella, mutta ihan ohjeen mukaan tein, eli tämä on tämmöinen, missä tehdään tämä takakappale ensin, poimitaan silmukat olkapäältä ja tehdään etukappaleet ja sitten yhdistellään, että yhden raidan taisin tehdä pikkasen yksinkertaisemman, kun ei huvittanut tehdä semmoista pitsiä kuin ohjeessa oli ja sitten hihan suussa olisi ollut vielä joku noista pitsikuvioista niin kuin lisää, mutta sen mä päätin, että mä jätän pois, että musta oli kivempi ihan vaan suoraan tästä pitsikuviosta niin tulla. Ja on kyllä tykännyt, että pikkasen on ehkä vähän liian kropattu minun makuun ja luulen, että pujottelen ehkä vielä kuminauhan tuonne pohjalle, koska tässä on tämmöinen niin kuin pitsiresori. Ja eikä sen ole tarkoituskaan tietysti olla kauhean semmoinen niin kuin kasaan vetävä, mutta pikkasen se ehkä nyt hömpöttää sitten minun päällä. Toinen tänä keväänä valmistunut on itse asiassa ihan samasta lankakomposta tehty puuvilla ja merino, mutta tällä kertaa oli 2 eri luonnonvalkoista ja nämä oli aika lailla samansävyiset luonnonvalkoiset. Niillä oli pikkasen eri nimet, oli otaisiko minä nyt tuolta kurkkaan tuolta minun Soft Cream ja Blanco Cream oli näiden värien nimet. Ja 4-puolosilla puikoilla on tätä posotellut ja tää on tämmönen missä on tää pitsi sitten täällä alhaalla helmassa.
Ja tässä oli nyt vähän uudenlainen. Tämä on nyt se Continuous Shoulder Struction, eli mulle vähän uudenlainen. Eli tehtiin ensin yhteen kohtiin levennyksiä ja sitten toiseen kohtiin. Ja hihat tuli oikeastaan siinä sitten samalla, kun tein lyhyt hihasen, eli vaan enää sitten resorit tehtiin jälkikäteen. Tämä on Wool and Pinein Cloud Breaker Tee, tämän kevään heidänkin malli. Ja helmaan tein yhden tommosen pitsikerroksen lisää, että sain pikkasen pituutta itselleni siihen lisää, vaikka onkin lyhyt, mutta en tykkää ehkä niin kropatuista, en käytä niin korkeavyötäröisiä housuja, että haluan pystyä vähän käsiäkin nostamaan ilman, että vatsamakkarat on saman tien esillä. Mutta tein ton kierretyn, onko tämä nyt sitten vaan puoli kierretty, missä oikeet on kierretty silmukat tämän resorin, niin siitä tuli musta aika kiva. Ja mä tykkään, kun tässä on tämä pääntie on tämmönen vähän avarampi, että tiedän, että on muotia ja on suosittu nyt tosi niin kuin kiinteitä, mutta minua ahistaa. Mulla on sellainen olo, että niin kuin kaulaa ahistaa. Että mä tykkään näistä tämmöisistä vähän niin kuin puoliskuupi kauluksista vissiin, että se tulee. Mutta laitan tästäkin niin parempaa kuvaa. Mutta tämä oli mukava neulo. Tuli nopeasti yllättävä ja helppo pitsi, kun tosi helppo pitsikuvio muistaa. Että ainut mikä oli, kun oli se puuvillalanka toisena, niin kun piti tehdä aina 3 yhteen, niin se oli vähän semmoista takkusta, kun se ei jousta se puuvillalanka samalla lailla. Mutta olen tosi tyytyväinen niin kuin tähän, minkälaisen kankaan, nyt mä en tiedä mikä, sanotaanko sitä kankaaksi, niin kuin, että minkälainen tämä neulos on, että kun on tuo puuvilla ja merino, niin se on pikkasen kesäisempi kuitenkin sitten, kun vaikka onkin nyt sit yhdessä niin kuin DK-paksunen, niin se on tommonen toinen. Nyt on selkeästi mulla ollut vähän tämmönen pitsikausi tässä tänä keväänä, että on pitänyt vähän tuommoista herkkistä ja herkkisvärejä tehdä. No sitten oltiin reissussa ja piti saada reissuun jotain vähän pienempää mukaan. Ja halusin kokeilla ehkä ensimmäistä kertaa noita Knitting for Oliven lankoja. Niin tilasin tämmöiset ihanat Poppy Blue Silk Mohairin ja sitten ihan ton perus merinon. Ja tää väri oli tämmönen tän kevään musta semmonen, niin kun mä näin tätä, että toi on ihana sininen. En tiedä onko minkään värianalyysin mukaan mun väri, mutta musta tää on aika ihana ja pirtsakka ja kevyttä lankaa ja riittosaa, niin ajattelin, että no mitäs tästä sitten tekisin reissussa. Niin päätinpä sitten tehdä ton Kutova Kikan Stay Toasty huivin. Että tää oli kans niin helppo. Muutamat alkuhömpsyket sai tuolta tehtyä, niin sen jälkeen niin minusta on tosi fiksusti suunniteltu, että sen lisäys- ja kavennuskerros tulee aina sillä samalla rivillä siitä kuvioon, niin siinä ei tarvitse niin laskea kerroksia niin kuin siinä, mitä on nähnyt ihmiset siinä Sophie-skaafissa, mikä on hyvin samantyyppinen malliltaan, niin tekevät, että pitää koko ajan laskea niitä kerroksia ja minullahan se on ihan sama mikä kerroslaskuri on, niin todennäköisesti ei toimisi. Mutta nyt pitää otella vähän sitten syksympää, että tätä pääsee käyttämään, mutta musta tämä oli hauska. Tämä oli nyt tämmöinen ensimmäinen niin sanottu muotihuivi, missä on tämmöiset ohuet lirpakkeet nämä päät ja mies ja kyselikin, että miksi ne on tommoset omituiset noi päät. No tää on nyt muotia, että tää on kiva huitasta vaan eteen ja yhden kerran tuohon, niin sit siitä tulee ne mukavat pikkulirpukkeet, eikä tule niitä paksuja semmosia ja varmaan on aika, ja ihanan pehmythän tää on. Pikkasen mulla, vaikka on tämän jo blokannut, niin herkkaa on mulla iho kaulassa kyllä, että ärsyttää oikein, että pikkasen se silti vielä niin kuin kutisee, että pitää jättää kyllä vähän löysemmälle, että ei ihan semmoisena ehkä takin alus huivina en voi tätä käyttää. Mutta sitten siitä innostuneena ja reissusta ostin
itselleni oli oikeastaan tuliaisena, sitten kävin Ihanissa kaikissa lankakaupoissa ja ostin tuommoista no nyt minä tyhmästi täällä näitä noukiskelen. Tämmönen 100% silkkilanka, mikä oli värjätty juurikin vain sitten siihen lankakauppaan. Ja tää oli Winter Wishes. Ja siellä oli niin kuin joka vuoden ajalle oma väri, mutta tässä on ihanasti kaikkia tommosia vähän vihertävää, vähän tuommoista liilaa, sinistä, ruskeata, okraa. Ja niin tästäpä päätin sitten, tää oli tämmönen copper kooki, tää lanka. Ja tosiaan Shoreline Silk. Ja se oli niin värjätty tälle ja päätinpä tehdä siitä sitten samanlaisen. Mä ajattelin, että vähän sen tämän kutovakikan Stay Toasty scarfin, kun ihastuin siihen malliin ja ajattelin, että tää on nyt sitten tämmönen silkkinen, että tätä voi sitten käyttää jo vähän aikaisemmin. Ja mä en ole mikään hirveän suuri ystävä näille värivaihtelulangoille, mutta tää nyt on, tässä tää tuli musta huiviin, tää tuli ihan kivasti. En tiedä tykkäisinkö edes niin kuin puserona, todennäköisesti en ehkä tykkäisi. En tiedä, tässä nyt on sen verran hillityt nämä vaihtelut, että ehkä menisi, mutta muuten en ole ihan hirveän suuri. Tää on aika vielä löytänyt semmoista, mikä... No joo, en ole kauheasti kyllä kokeillutkaan. Että ehkä niitä käsivärjätyjäkin pitäisi vaan sitten kokeilla joskus vielä. Mutta tää on ihana pehmy kanssa. Ja mutta hyvin erilainen neulo kuin toi Merino ja Silk Mohair. Niin kun ei tietysti niin paljon jousta tää silkki. Että pikkasen oli, en tiedä oliko oikeat puikot sitten ihan vai ei. Että mä tein tämän 375, kun en halunnut liian reikasta, ja tuon silkkimohairin tein 4, koska siinä se mohairin höytylä kuitenkin sitten tavallaan vähän niin kuin täyttää, mutta tämä silkki näytti hassulta niillä 4, niin mulla nyt sattui olemaan 375, niin tein, niin sitten tästä tuli tämmönen aika kiva ilmaava vielä, mutta ei ole semmoinen reikäinen minusta. Mutta siinä oli nyt ne valmiit, mitä halusin näyttää. Ja sitten mulla oli, katon vielä tuolta vähän muistiinpanoista, niin sitten mulla olisi muutamia keskeneräisiä. No niin, minähän unohdin tuonne talon sisälle nämä minun keskeneräiset työt, että kävinpä ne sieltä koukkaamassa tänne pihamökkiin, kesämökkiin, puutarhamökkiin, mikä tämä nyt ikinä onkaan, mutta täällä on ihana istuksia ja neuloa. Mutta mitä on vaiheessa, niin on mulla lahjaksi menossa, mun isä täyttää itse asiassa huomenna 80 ja niin ajattelin, että jotain voisi hänelle neuloa, että viime vuonna tein hänelle semmoisen hupineuleen liivin, mihin tuli vähän kalankuvioita ja verkkoa ja kaikkea, kun hän on kova kalamies. Mutta nyt ajattelin, että jotain semmoista, mitä voi oikeasti käyttää myöskin sitten muuta kuin siellä jonkun toppatakin alla. Niin, vaikea oli löytää miehille semmoista kivaa perus villatakkia, kun halusin semmoisen ja nimenomaan V-aukkosen, että ei sitten varmasti kutita ja hänkin käyttää flanellipaitoja, kauluspaitoja, että se siihen menisi, niin Dropsin ilmaisohjeista löytyi tommonen City Ranger, hyvin perus villatakki ja tää tehdäänkin hyvin perinteisesti, eli alhaalta ylös. Tähän valkkasin West Yorkshire Spinnersin lankaa, Croft, ja tää on aran paksusta, eli tulee ihanan nopeasti. Tää on 100% Shetlandin lampaan villaa ja halusin nimenomaan, kun en nyt just tähän hätään sitten saanut hänelle Suomen lampaan villaa, mistä hän olisi varmaan ollut iloisempi, mutta että nyt ainakin on sitten multa täältä tavallaan niin kuin läheltä, että on siellä Shetlandissa lampaat kasvanut ja voin kehitellä siihen jonkun kivan tarinan. Mutta mulla on nyt yksivärinen vihreä, pitää kyllä ehkä vähän laittaa tuosta mennäänkö liian pimiäksi, jos laitan tuosta verhoa, mutta yksivärinen vihreä.
tämmönen aika kiva keskimetsän vihreä. Ja sitten ajattelin, että pikkasen jotakin, niin sama vihreä pohja on tässä. Mutta siinä on pikkasen tommosia oransseja ja sinisiä speckles ja samaa Croft-lankaa on tämäkin. Nyt kyllä laitan vielä enemmän tuosta. No nyt ehkä näkyy tuosta kivasti. Ja sen, että laitan tuota piristystä oikeasti vaan tuonne vähän alaresoriin. Pari raitaa ja sitten voi laittaa hihansuihin ja tuohon kaulukseen myös. Että tää on nyt siinä vaiheessa, että tää tehtiin tosiaan alhaalta ylös ensin etu- ja takakappaleet ja sen jälkeen sitten hihoista tai kainaloista eroteltiin ja nyt on saanut ton toisen etukappaleen V:n kavennukset tehtyä ja tässä ohjeessa pääteltäisiin tämä olkasauma, mutta minä meinaan kyllä jättää sen päättelemättä ja teen sitten sillä Kitchen Stitchillä sen, että saa semmoisen saumattoman kiva olkapään, kun minä ikinä niistä päätellyistä saa mitään niin kauhean siistejä ja siihen mulla ei hermo riitä sitten ruveta sitä, niin sillä saa onneksi, kun sen malttaa tehdä, niin aika kivan. Tässä on muuten yksi tämmönen minun kikka, jos en tiedä käyttääkö kaikki vai kuvittelenko vaan, että ei käytä tai käyttää, mutta mä tykkään neulaa noilla vaihtopäillä ja mä oon käyttänyt noita Knit Pron, tiedän tää jakaa tunteita paljon, mutta mä oon käyttänyt Knit Pron joko näitä Symphony-puisia, riippuu vähän langasta, tai sitten mulla on ne Zing metalliset. Mutta se mikä musta on tässä kiva, että nyt kun mä lopetin tämän yhden osan, niin mä jätän nämä kaapelit ja jätän vaan, sit pistän nämä niinku kaapelitulpat tänne päähän, niin mun ei tarvii pujottaa sitä jollekin väliaikaiselle langalle ja sitten taas niitä silmukoita ottaa, että mulla on sen takia tosi paljon ylimääräisiä näitä kaapeleita, että nyt todennäköisesti jätän tämänkin, voi olla tavallaan ihan lyhyemmälle kaapelille, sen katsotaan tuohon ottamaan, mutta puikot vaan irti tai päät irti ja tolpat päähän ja tulpat, mitkä ne nyt on. Ja sitten saan tehtyä tuosta sitten myöskin ton toisen etuosan ja niin päin pois. Että tän nyt mulla pitäisi, tässä on vähän semmoinen niinku aikataulupaine, että on tulossa elokuun puolessa välissä Suomeen ja silloin sen pitäisi olla valmis. Mutta on tässä nyt vielä ihan hyviä aikaa. Ja tää onneksi kun tää on paksua lankaa, niin kyllä tää tästä tulee. Nyt on vaan tännekin hirveätä hellejaksoa taas luvattu, että 30 helteessä, kun tää on tää alkaa olla jo aika iso tässä sylissä, niin sehän mukavasti tietysti lämmittääkin. Mutta se täytyy saada valmiiksi. Näytän sen sitten, kun se tulee valmiiksi, niin hän menee nyt sinne lammaspussiin odottamaan taas melkein sitten iltaisin, en enää viitti autoon ottaa. Ja sitten toinen keskeneräinen, mitä aloitin kanssa reissussa, kun ajattelin, että jos ei ihan huivi riitä, eikä olisi ihan riittänytkään, kun oltiin 2,5 viikkoa reissussa, niin tilasin samaa sitä Knitting for Olive lankaa ja nyt on tämmönen vähän räikeämpien värien kevät mulla ollut, niin tämmönen ihana Clover Green. Ja tulee ehkä nyt vielä himpun verran, tuo aurinko värittää sitä vielä vihreämmäksi ehkä kuin se oikeesti. Joo, ei näytä tuossa ruudulla, ei se ihan näin kirkas ole. Mutta kiva vihreä, en tiedä. Tää on nyt mulle uutta, tää kaikki tämmönen kuvauspuuhailut, että pitää ehkä löytää se ideaali valohetki, että nyt tuo ilta-aurinko rupesi tuolta paistelemaan, mutta ihana kirkas vihreä ja tää on nyt My Favorite Knitwear Vest Number 2 Spring Edition. Et siinä oli käytetty myös Knitting of Olive lankaa, mutta oli käytetty sitä cotton merinoa, mutta mulla on nyt ihan se pelkkä merino, koska mä käytän näitä liivejä oikeasti sitten vaan niin kuin, en yksistään, vaan mä käytän näitä toisten paitojen päällä. Mä oon nyt jotenkin viimeiset pari vuotta kanssa tehnyt aika monta liiviä ja musta on aivan ihana, kun se lämmittää vähän, mutta ei ole sit niin tukala olo, että on noita tommosia
kauluspaitoja tai pitkähiäisiä paitoja, minkä kanssa. Ja tässäkin on aika isot nämä kaulukset. Hihansuut. Ei nämä ole edes hihansuut. Mitkä nämä on sitten? Kainalosuut. Minä tiedän. Ja tässä oli, että pitäisi riittää 2 kerää sitä merinoa, mutta 3. kerää tarvii tuohon silk mohairiin. Että katsotaan nyt, vielä mulla on aika paljon jäljellä. Nyt en punnannut tästä, että paljonko on vielä jäljellä. On tätä varmaan yli puolet, että luulen, että ehkä jätän tämänkin kohta tämän helman kaapeleille. Vähän sitä pitää vielä tehdä ja sitten teen todennäköisesti noin resorit tuonne, että tiedän sitten paljonko ollaankaan jäljellä. Että saan varmasti sitten voi tehdä niin pitkän kun haluaa pitkän siitä tehdä. Mutta ihana yhdistelmä, tosi ihanan kevyt semmonen ja niin kuin sanottu, mulle uusi tuttavuus, siitä on paljon ihmiset puhunut ja paljon tietysti ihmiset tekee ja se on joka puolella, mutta mulle se oli vielä uusi tuttavuus, mutta erittäin kiva. Nyt mulla tuli joku ampiainen tänne joukkoon. Kärpänen se on kiva. No mutta siinä nyt halusin näyttää noi keskeneräiset. Mulla on myös vähän semmonen salajuttu tulossa, niin niistä sitten, kun voin puhua, niin niistä. Mutta sitten ajattelin, että muutaman noita, mitä nyt takuu varmasti lähtee sitten seuraavaksi puikoille. Pysytään vielä nyt tässä Knitting for Olives langassa ja tilasin sieltä sitä Knitting puusilkkiä. Ja ajattelin, että teen myös meidän äidille sitten ton Stay Toast scarfin, kun se nyt menee jo silmät ummessa ja se on musta kiva malli. Ja hänellekin, hänen lempivärinsä on tämmönen liila ja no taas vähän aurinko sitä muuttaa ehkä tuossa kuvassa en tiedä miten, no tässä on aina tää ongelma vissiin kuvatessa. Mutta siis tämän nimi on Plum, että hyvin semmonen luumun värinen ja kaksinkertaisena ajattelin tästä tehdä 4 puikoilla hänelle, että sen pitää sitten olla kanssa elokuussa valmis. Sitä ei ole vielä edes aloitettu. Yksi, mihin mulla on pitkään ollut jo langat, mutta jotenkin se on vaan aina sitten siirtynyt, niin on toi Ronja Hakalehdon tää Kaarna Tea. Ja siihen on ihan ohjeen mukaiset langat mulla, eli toi Vuonueen Pentti. Ja vielä ihan toi sama värikin oli mulla, eli ruoste. Minusta tää oli niin kaunis väri. Tää on nyt sitä, missä on 70% Suomen lampaanvillaa ja sitten 30% tenseliä. Niin tää on kyllä tämmönen vähän kiiltävä. Tää on aika kiva. Et siitä mä oon tehnyt mun suuren mallitilkun, mutta tästä nyt on laskenut sitten on tän tehnyt näköjään 4 puolosilla ja saanut sillä 18 silmukkaa sinne 10 sentille. Niin tähän tulee kaveriksi ihan niin kuin tuossa ohjeissakin, niin sitten luonnonvalkoinen noi kuviot. Ja mä en ole hirveästi nähnyt, ja oliko Ravellissakin vaan, oliko 9 tai 10 projektia. Toki en itsekään laita sinne projekteja, niin en jaksa, mutta tosi vähän ja minusta tämä on aika ihana malli. Vähän erilainen ja jotenkin semmoinen, että mulla on sen verran lankaa, että mun pitäisi saada tehtyä siitä pitkähihainen, koska mä en usko, että mä käytän, tää on kuitenkin kans DK-vahvusta lankaa, niin, ja en tiedä pystynkö käyttämään tätä suoraan iholla, todennäköisesti en, niin ajattelin tehdä pitkähihaisen, niin sitä voi sitten käyttää alus. Hihat todennäköisesti ihan fine, mulla on vaan tää rinta- ja niska-alue aika herkkä, niin pitää varmaan käyttää sitten aluspaidan kanssa, mutta se ei sitten haittaa, kun se on tarkoituksella tehty pitkähihaiseksi. Mutta tää on kyllä ihanan tuntusta, mutta en ole Vuonuen langoista aikaisemmin tehnyt mitään ja haluaisin enempi noita suomalaisia lankoja kanssa käyttää ja nyt onkin tilannut. Mulla on valmiina siellä odottamassa ystävän luona niin Kainuun harmaan lammaslanka. Lampaan rotu on siis Kainuun harmas. Ja siitä on semmoista ihanaa
keskiharmaata ja melkein mustaa, mitkä on värjäämättömiä, niin on puseron verran siellä sitä lankaa odottamassa. Ja sitten on myös Pirtin kehräämöltä on sitä fingerin vahvusta, mitä varmaan teen sitten kaksinkertaisena, niin toinen satsi siellä odottamassa jo valmiina matkalaukun täytteeksi. Mutta niistä sitten myöhemmin. Sitten toinen lanka, minkä tuliaisena toin tuolta viime reissulta, niin oli ihana tämmönen Mirasol Gori. Tää on sportvahvusta, eli tässä on 360 metriä 100 grammassa ja tässä on 80% organic cotton, 15% merinovillaa ja 5% cashmere. Ja tää on tämmönen aika ihana keltainen. Tai oranssin okran, mikä keltainen tää nyt sitten onkaan, mutta musta tää on aivan ihana väri. Ja kun tää on tämmönen vähän sportin ja fingerin välistä, niin ajattelin tästä tehdä ton Wool & Pinein Alchemist Teen kanssa, että jos nyt jaksais kerrankin tehdä ihan yksinkertaisesti ja sais ihanan, koska tää on niin pehmeä, että tätä mä luulen, että mä pystyn pitämään suoraan iholla, koska siinä on vaan sitä 15% merinovilla ja 5 cashmereä, niin joo, mutta se vaatii multa vähän hermoja, koska DK on ehkä semmoinen yleisin vahvuus, mitä tulee käytettyä. Niin katsotaan nyt, mitenkä muijan käy, mutta odotan jotenkin tätä. Musta tää oli niin kaunis väri. Mutta siinä on nyt ne 3, mitä ihan varmasti aloitan. Ihan kunhan nyt saan tuosta villatakki on ykkössijalla ja sitten se äidin huivi. Mutta se nyt tulee tuossa automatkoilla ja sitten noiden jälkeen pääsee ehkä vähän sitten katsoa vähän talvisempia juttuja myös. Yhden langan vielä halusin näyttää kanssa sieltä minun reissusta ostettu. En tiedä saako Suomesta tätä Life in the Long Grass. Varmaan sitä joku putiikki sielläkin saattaa myydä. Ja tää oli nyt sen verran tämmöistä niinku värivaihtelua, mikä minäkin niinku tavallaan siedän. Että ei ole niinku mitenkään ihan mahdottomasti. En ole vielä edes laittanut tätä kakuksi. Mutta täällä on pikkasen tämmöisiä tiploja, mutta muuten aika kiva. Oliko tässä nyt värinimi laitettu? Twisted DK Loam. Kai tää Loam on nyt sitten se väri. Tätä mulla on vaan 3. Että katsotaan nyt sitten, että tuleeko tästä liivi vai semmoinen vähän ehkä leveämpi hihan. Että ei ohuilla oleva liivi, vaan ehkä semmoinen vähän teepaita liivi voisi olla, että tää riittäisi semmoseen. Tässä on niin tää on nyt 100% merinovillaa ja se yksi toinen syy, minkä takia en käytä kovin paljon näitä käsivärjättyjä on se, että tää Superwash ei ole ehkä mun se ihan lemppari mutta tää nyt on, kun halusin jotain, mitä oli niinku paikallisesti siellä värjätty, niin tää nyt lähti sieltä mukaan. Mutta mä luulen, että mä en nyt tämän pitempään höpise ekalla kerralla. Ja jää vielä paljon sitten kaikkea tonne kivaa tulevillekin jaksoille. Ja yritän noin varmaan kerran kuussa, nyt rupesi nenää kutittaa, kerran kuussa kuvailla. Ja sitten mulla on se uuden opettelu vielä edessä siinä editoimisessa. Et katsotaan, että mitenkä se onnistuu. Mutta sitten tähän vielä oikeastaan haluaisin loppuun vähän, että laittakaa kommentteihin, että mikä on oikeasti teidän niinku semmoinen lempipaikka niinku neulot. Niitä voi olla tietysti monia, mutta mulla ehdottomasti täällä ainakin, että jos nyt ei ole reissussa ja jossakin vuoren huipulla tai merenrannalla, niin on tää meidän pihamökki, mikä me oltiin tosi onnekkaita. Tää oli siis täällä, kun me ostettiin tää talo ja
mulla on täällä tää mun ihana neulontanojatuoli ja sitten tuossa on myös vieressä toi mummun vanha kiikkustuoli, missä kanssa välillä istun ja neulon. Ja vaan kun vähänkin aurinko paistaa, niin täällä pystyy yllättävän pitkään syksyä vielä neulomaan. Ja välillä mulla on semmoinen pikku patterikin oikein, että mä otan sen tänne mukaan ja lämmitän mökin. Ja tää on semmoinen mun rauhoittumispaikka. En ota koiriakaan yleensä tänne, kun ne vaan sitten säätää ja sählää tuossa jotakin. Että tää on semmoinen mun lemppari rauhoittumis-neulomispaikka ja sitten tässä voi tosiaan katsella samalla joko kuunnella äänikirjoja tai sitten katsella jotain YouTube-neulontakanavaa joo, se on kyllä työpäivien päätteeksikin semmoinen se vaan on, niin kuin kaikki tiedätte, jotka tästä asiasta mitään tiedätte, niin se on semmoinen ihana rauhoittava ja nähdään mitä käsillä saa aikaiseksi ja mitä kaikkea sitten voi päästä käyttämään. Joo, se on vaan ihanaa, ei sille mitään voi. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun asti ja jotta tästä päästään eteenpäin, niin jos yhtään siltä tuntuu, että nämä on semmoisia aiheita, mitkä sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata ja laittaa sitä peukkua sinne, niin mäkin vaan sitten saan sitä peilauspintaa, että kannattaako ylipäätään tehdä vai ei. Mutta nyt mä katson vielä mun muistiinpanot ja mä luulen, joo, kyllä se tässä on ensimmäinen purkissa ja laitan siihen alas sitten vielä noita kaikkea, mistä mainitsin ja noita ohjeita, jos en ihan kaikkea muistanut sanoa joo, näillä mennään. Ensi kerralla nähdään. Nyt on itse asiassa lauantai juhannuspäivä. Meillä ei täällä juhannusta silleen vietetä, mutta täälläkin on aurinkoinen päivä ja yritän tässä lähipäivinä saada editoidun tehtyä ja saada vielä kesäkuun puolella tämän sitten sinne Pihamökin Neulepuuhat kanavalle YouTubeen esille. Mut kiva, ihanaa kesää sulle ja nähdään sitten ehkä heinäkuun lopulla. Moikka!